All right. Ja Pauli totes saman tien, että tässä on niin kuin jotenkin samaa svengiä kuin Jukan hommissa ja sen jälkeen se ympyrä sulkeutui oikein hyvällä tavalla. Mahtavaa. Mites sulla, Jukka, kun sä oot saanut nää luettavaksi ensimmäisen kerran, niin mikä sulla oli se fiilis? Oletko sellainen, niin kuin, että iski jo sulla sellainen luovuuden kikinä, kun sä näit sillä, olet sellainen, nyt tässä on jotain, johon saan sen oman twistin. Alkuun olin aivan ällistynyt. Kuvittelin, että tehtävänä oli runokirjan kuvittaminen. Ajattelin, okei. Mutta kustantaja sanoi, että se pitää kuvittaa sarjakuvilla. Olin aivan hämilläni, että miten runoja kuvitetaan sarjakuvilla. Yritetäänkö niin kuin piirtää se sama juttu niin kuin kuvalliseen muotoon. Siinähän ei olisi mitään järkeä ja olin vähän ihmeissäni. Mutta sitten tajusin, että voin kehitellä jotain omaa juttua runon synnyttämän vaikutelman pohjalta ja sehän osoittautui aivan toimivaksi lähestymistavaksi. Joo, tosi usein näissä sarjakuvissa on teksti, joka on, niin, tavallaan, kulkee tavallaan käsi kädessä tuon runon kanssa ja tukee sitä, niin se on ihan niin kuin hauska lisä tämmöiseen kuitenkin, sarjakuvalla on kuitenkin kuvaa ja tekstiä yhdessä, niin se on ihan hauska tämmöinen twisti siihen. Joo, noin kirjastoalan ihmiset on sitä kiitelleet, että toisaalta se voi vetää niin kuin runojen pariin semmoisia lapsia, jotka ei niistä muuten olisi kiinnostunut. Että se on se sarjakuva, jonka kautta mennään. Ja sitten myös niin kuin toisinpäin, että se tutustuttaa sarjakuviin sitten ihmisiä, jotka lähtee hakemaan runoja tuosta kirjasta. Kyllä. Ja niin kuin henkilökohtaisesti se tapa, jolla Jukka on tarttunut siihen runon teemaan ja sitten tehnyt siitä ihan oman tulkintansa, sin kauttanut sen ihan omalle kiertoradalle, niin se on parantanut omaa elämänlaatua kovasti, koska niiden kanssa on saanut hihitellä, että okei, tähän lähti toinen aivan mahtavaa. Mahtavaa. Mites tää, kun tää on niinku tavallaan toinen osa, niin mikä oli se, otitteko te, kun saitte varmasti palautetta siitä ensimmäisestä osalta, niin otitteko te siihen sen huomioon tämän toisen tekemisessä, esimerkiksi just tämän kuvan ja sanan yhdistämisessä ja tavallaan niiden runojen valinnassa. Ja esimerkiksi tekstiä on taitettu eri tavoin tähän toiseen. Ekana tuli meille, että ei me ole mitenkään otettu huomioon palautetta, mutta se on rohkaissut siihen, että tehdään lisää. Ja myös se ajatus, että on kuullut, että ihmiset on lukenut niitä ääneen toisilleen, eikä pelkästään niin kuin lapsille, vaan toisille älyköille, eli aikuiset keskenään. Ja mä luulen, että sen niin kuin luettavuuden helpottaminen on ehkä siinä taittopuolessa ollut mukana ajatuksena. Runoushan monesti sallii, tai että se voi olla hyvinkin villiä se taitto, mutta että ajatus on se, että se niin kuin rytmittäisi lukijalle sitä, että se ajatus välittyisi siitä paremmin. Ja sitten taas mitä mun näkökulmasta sarjakuviin tulee, niin ne on lähtenyt niin kuin vaan entistä hillittömämmiksi. Svengiä on tullut lisää, mikä on ollut. Pidän siitä. Kyllä. Mites tässä just sarjakuvan puolella, niin sä oot niin kuin tehnyt enemmän, jos muistelen, niin ensimmäisessä oli enemmän näitä kolmeruutuisia perinteisiä strippisariksi, ja sitten tässä rupeaa olemaan niin kuin jopa 5 ruutua, ehkä jopa 6, niin oliko siinä joku päätös, että sä päätit, että haluat piirtää enemmän, että se inspiroi enemmän vai? Ei, kun tämä on jotain sinun omaa kuvitelmaasi, nimittäin ihan saman verran niitä oli pitkiä juttuja siinä ekassakin. Ja siis sehän määritty ihan kustantaja varasi runon oheen joko kokonaisen sivun tai sitten sinne sivun alareunaisen tilanteen mukaan, minkä mittainen runo oli. Ja jos runon teemana oli jalkapallo, niin silloin varattiin aina kokonainen sivu riippumatta runon pituudesta. Aivan. Tämä oli uutta mullekin. Aivan. Mä huomasin tämmöisen trendin jo ensimmäisessä kirjassa ja toisessa se vielä vahvistui. Ja oliko sitten niin kun sarjakuvassa tietysti seikkailijat erilaisia hahmoja, niin tuliko ne tosi nopeasti kans sitten
Ei ne nyt välttämättä kauhean nopeasti tullut, koska nämä runothan on usein semmoisia timanttisen hiottuja kokonaisuuksia, mihin ei niin kuin välttämättä heti keksi sitä lähestymistapaa, että miten, onko siihen mitään lisättävää. Välillä joutui hyvin niin kuin kaukaakin etsimään sitä lähtökohtaa jostain ihan yksittäisestä sanasta, mikä sitten vei ehkä hyvinkin erilaisiin tunnelmiin kuin alkuperäinen runo, mutta tässä vaiheessa olen jo unohtanutkin tämän varsinaisen kysymyksen. Muistaako sitä kukaan muukaan? Mutta ei se aina niin nopeasti löytynyt, mutta joskus niin kun välillä tietenkin oli aivan selvä, että hahmon pitää olla joku tietty lintu tai joku tämmöinen. Tai piimälätty. Tai piimälätty, joo. Siis hienoja ruokia muuten mainitaan tässä kirjassa, erittäin herkullisia kaiken maailman piimälätyt ja tällaiset systeemit, niin myöskin kulinaristisesti ansiokasta lyriikkaa. Kyllä, itselle jäi muistaakseni kookoskonvehdit myös mieleen. Aivan niin, onko väärin ymmärretty? Joo, siellä on mun mielestä sarjakuva, jossa pohdittiin, että minkä takia ne jää aina viimeiseksi konvehtirasiaan. Vastaus selviää, kun lukee kirjaa. Kyllä joo. Tämä selvisi ihan netistä minullekin, koska selvitin, että mitkä eläimet syövät kookospähkinöitä. Se on ihan biologista faktaa se, eikä mitä tahansa humpuukin. Kyllä. Ja sen saatte selville, mikä eläin syö kookosta, kun ostatte ja nautitte tämän sarjakuvan sitten Suuren kurkitsan pisteeltä. Miten sitten tietysti kun paljon, jos tämä menee liian analyyttiseksi, niin voitte saman tien keskeyttää. Kirja on lapsille ja muille älykkö. Kyllä, mä nojan tähän älykköpuoleen, että suomen kieli on kuitenkin tosi rikas kieli ja siitä saa tosi paljon inspistä. Niin miten paljon teki mieli oikein lähteä revittelemään vielä oikein niin kuin aivan rajalle sekä niin kuin sanallisesti että kuvallisesti, että ajattelee, että nyt menee just sellaista hölynpölyä ja lööperiä, niin miten niin kuin onko raja olemassa tähän hommaan? Joo, siis semmoinen nonsens, hölynpölyrunous kyllä kiinnostaa. Ehkä siinä tulee se luettavuus, joka rajoittaa sitä hivenen, mutta sitten on semmoisia sanoja, joita on pitkään niin kuin tökkinyt ja käännetty, että irtoisiko tästä jotain. Että voi olla helppoja niin kuin levä, pöyhkeilevä, sinilevä, niin mä luulen, että tästä tulee vielä runo. Sitten on semmoisia, joissa mennään äärirajalle, eli tämmöinen mistöjäämistö. Eli misterjään jäämistö, joka kertoisi siitä, että no kun, jos lumi sulaa, niin mitä sieltä alta löytyy. Ja siitä mulla on taas fiilis, että tästä ei ikinä tule runoa. Mutta että sitä pitää tökkiä vielä muutama vuosi. Eli ehkä sieltä, joo, toi on hyvä kysymys. Ja mun mielestä se raja-alue, jota yleensä löytyy, niin kuin ne mielenkiintoiset. Joo, ja siis mielestäni kirjassa on tavoitettu runoissakin hienosti tämä merenkulun alkeet. On itäviittaa, länsiviittaa, kaikenlaista osviittaa. Jos niille kintaalla viittaa, eikä väylistä viittaa, tippuu veneestä kuin eno. Siihen loppuu maininki ja meno. Maininki ja meno. Aika meno. Joo. Mun oma suosikki on ehkä nimenomaan just tää jalkapallorulo. Se jotenkin iskee tavallaan sellainen vähän takamasemmalta. Tää on nyt sellainen wow. Ja sitten niinku se on siis hauska, sitten siinä on kuitenkin semmoista elämän todellisuutta. Sitten niin kuin se yhdistetään myös siihen, mitä on elämä. Eli jalkapallo on elämää ja elämä on jalkapalloa, koska siihen on varattu nimenomaan sivukin, joka jotain siis yhtään ymmärtänyt. Joo, jalkapallossahan on näitä kuolemanlohkoja ja topparin viikata heilattaa. Kyllä. Eletään lisäajalla. Ja sitten on näitä haamutorjuntoja. Et sitä tematiikkaa, elämän ja kuoleman kysymyksiä löytyy sieltä. Ja sitten Jukka on piirtänyt tänne, varmaan lähtenyt siitä liikkeelle, että jalkapallojoukkueessa pelaa 11 henkeä. Niin tässä on sitten näitä henkiä pelaamassa jalkapalloa. Muun muassa lampun henki ja hyvä henki, joka antaa pullaa kaikille muille.
ja maaliavartija tietysti henkivartija. Ja katsomon räyhähenget viedään välillä rauhoittumaan. Että ihastuttavasti siinä on niinku sanasta nypitty kaikki irti. Ja se tietysti hain evästä, nerovästä myös, se oli kanssa minä, joka jäi mieleen, koska se on mun mielestä ensimmäisessä kirjassa, että hain evät, ja sitten kuulin väärin, se on myös hienoa tämmönen. Ja tosi paljon niin kuin vettä on niin kuin näissä runoissa. Olisiko meillä jotenkin vesi- ja haitematiikkaa siellä sitten? Siellä on sellainen Kauheita haipakkaa niminen runo, jossa kauheita haipakkaa laukkuaan. Kauheita haipakkaa, laukkuaan haipakkaa. Ja tästä on tehty sellainen junakompilla menevä country-biisi myös, jota on esitetty välillä sitten. Niin, tämän runouden ja sarjakuvan lisäksi teet myös musiikkia. Mutta yleensä se on ollut silleen, että tuossa on valmis runo, ja jos siellä tavumäärät napsuu kohilleen, niin se on helppo säveltää. Ja kyllä se siinä vaiheessa sitten, että mikä musiikin tyyli siihen istuu, niin selviää. Joo, Jukallahan on pitkä linja erilaisia yhtyeitä, muun muassa Kivettynyt mämmi, Leipääntyneet paakarit. Mutta tähän lastenmusa-hankkeeseen meillä on perustettu Äksyt Zebra-niminen yhtye, joka on ehkä tuonne Neil Youngin Crazy Boys-suuntaan silmänisku, mutta että levytysprosessi on käynnissä ja hiljaiset levyt tulee kustantaa tämän musiikkia lapsille ja muille älyköille tuotoksen. Anteeksi, ihan vaan heitän tälleen vähän puskista tällaisen improvisaatioidean. Voitte myös ampua alas, jos on aivan hirveä, mutta kirjoisin siis kaksi. Ei olisi runoa, vaan semmoista ajatusleikkiä. Mikä kävisikö sellainen, jos mä luen näistä jommankumman tai toisen, niin mikä teille olisi, niin kuin, jos pystyisitte niin tälleen lonkalta heittämään, että, niin kuin, että mitä, saako tästä mitään, ja myöskin jos kuvallisesti, että saako tästä niin kuin mitään, vai kannattaako se piilottaa niin kuin sinne lipaston välipohjan alle. Jos tällaisen sallitte, niin voisin ilahduttaa myös videon. Anna palaa. Elikkä, ensimmäinen on tällainen, kun tämä siis, en ole runoilija, enkä osaa kirjoittaa suomea, mutta kissani on oranssi, uunissa on lasanne ja pullakranssine. Mikä se viimeinen sana oli? Pullakranssi. Joo, siis tuossa itse asiassa tämän kirjan lopussa on sellainen sivu, jossa kerrotaan, että näin voi tehdä itse. Kyllä, siitä tämän joo, inspiraation sain, koska minusta se on nerokas. Ja se niin kuin, tämä on Runoilijoiden liiton salaista tietoa, mutta täydellinen riimi tehdään niin, että otetaan se kranssisana, hiivataan siitä kaksi ekaa konsonanttia pois. Ja sitten mietitään, anssi. No kranssi ja anssi rimmaa. Sitten kokeillaan siihen anssisanan eteen eri konsonantteja. Katsotaan tuosta ranssi, ei, transsi. Tanssi toimii, sanssi, janssi, kanssi, lanssi, nanssi, manssi. Eli käydään läpi suomen kielen konsonantit ja sieltä niitä lähtisi. Ja joskus se on jopa niin, että jos sieltä löytyy mojova riimi, niin se lähtee viemään sitä runon sisältöä eteenpäin. Ja en mä tiedä, kääretorttu ei saa piirtää, niin onko pullakransseja. Pullakranssi kuulostaa hitsin vaikealta piirrettävältä, joten piirtäisin mieluummin semmoisen lasagnelleet jäkkeen. Kyllä. Mahtavaa. Ja jos tämä toinen oli semmoinen enemmänkin, koska rupesin miettimään se saunaa, niin tämmöinen ulkona vistat heiluvat ja kukkivat. Vastahan pakastin viime kesäiset vihdat. Juu, paju on. Älä jätä pöytälaatikkoa. Siinä oli hilpeetä ja mä luulen, että semmoinen niin kuin rytmillinen hyppiminen tossa. Joskus semmoisen lainin kirjoittanut, kun vihdoin päästään vastomaan. Eli sieltä löytyy kyllä ammennettavaa. Ja olen nähnyt kyllä Jukan piirtämiä saunan vastoja ja puhuvia esimerkiksi. Joo, tosiaan vasta on mukava piirre. Se vasta onkin mukava piirre. Ottakaa joku näin ylös.
Joo, että kyllä. Tuossa oli myös sellaista modernin runon poljentoa mukavasti, että ehdottomasti kannattaa sen pöytälaatikon ulkopuolelle niitä sujautella. Ehkä jätän sen jonkun oranssin kissan vietäväksi. Joo, ja mietit se musiikillinen tyylisuuta myös siinä taustalla, onko toi mitä kamaa sitten se olisi. Mm. Se olisi hienoa johonkin. Tietysti itse kuuntelen vain jatsia. Noniin. Se kuulostaisi paremmin joku psykedelia-bändin, esimerkiksi Grateful Deadin ohjelmista on sopivalta tuollainen kissat ja kuulat kanssa. Oh. Siihen 18 minuuttia musaa ympärille ja noilla menee. Runot, jotka tukee, ne tukee niinku toisiaan. Se on se ikuinen keskustelu siitä, että onko sarjakuva ilman tekstiä ja tällaista näin. Mutta tässä tapauksessa se tumma teksti tukee sitä kuvaa niin paljon, niin se tekee sitten semmoisen kokonaisen teoksen. No, entäs sitten nykyisyys on tässä, mutta missä on tulevaisuus tämän projektin suhteen? Se on ilmeisesti aina se sarjakuvan oikea reuna, jossa on tulevaisuus ja täältä mennään. Samoin se on TV-ruudussa. Mutta tämä on hieno laji ja kyllä noita runoja on. Olisiko siellä semmoinen kymmenisen pöytälaatikossa ja sitten niin kuin sanoin, on sanoja, joita välillä aina tökkii, että irtoisiko niistä jotain. Niin, eikö se aika valoisalta näytä. Olisiko sellainen, että jos sen tekoprosessin tekisi toiseen suuntaan luulta, miten se niin siinä tapauksessa toimisi? Mulle sopisi, se olisi hieno haaste. Saisinko kasan sarjakuvia, kiitos, niin voi runoilla. Itse kokisin, jos olisin runoilija, kokisin aivan järkyttävän tämmöisen ajatuksen, mutta jos tekee mulle sopii, niin kokeillaan joskus. Me vaihdetaan niiden paikkoja tuossa aukeamalla, ensimmäinen kuvat ja sitten. Kiinnostaisi tämä, että eroako runon piirtäminen tai sarjakuvittaminen muusta sarjakuvittamisesta? Ja toinen kysymys olisi, että tämä nyt oli tosiaan toinen. Ensimmäisessä ilmeisesti runot tuli aika valmiina kustantajalle ja kustantajalle sieltä sitten sarjakuvataiteilijalle. Niin oliko toisessa yhtään tämä prosessi muuttunut? Alkoiko tulee niin kirjoittaessa jo ideoita siitä, että sarjakuva voisi olla? Tai sitten esimerkiksi sarjakuvataiteilijalta ideoita siitä, millaisia runoja voisi olla? No, aika lailla samantyyppinen prosessi tällä kertaa kuitenkin oli tämä toinenkin kirja, että runot olivat valmiina. Ja enhän minä osaisi keksiä mitään runonaiheita. Mä ihailen niin kuin just Teemun tapaa, kun se tekee näitä runoja, kuinka hyvin se pysyy niin kuin siinä teemassa, valitussa teemassa. Jos mä itse alkaisin sohlaamaan, niin se olisi kolme riviä, oltaisi jo aivan metikössä, eikä se olisi niin kuin mitään tolkkua. Mut hänellä on tämmöinen ilmeinen, en tiedä johtuuko se älystä, harjoituksesta vai mistä merkillisestä, mutta häneltä se sujuu. Minä en halua sekaantua tähän runontekopuoleen. Joo, se on totta. Tämä toinenkin kirja toteutui siten, että mä lähdin Jukalle runot. Mutta tässähän nyt on herännyt ilmoille uusia metodeja, että katsotaan, jos jatkossa kokeiltaisiin. Että jos runon kanssa esimerkiksi törmää seinään, että tämä ei etene, niin olisiko siitä apua, jos siihen joku kuvan saisi sitten. Tai keskustelua. Niin joo, että se runo ikään kuin alkaisi vaikka tekstinä, sitten se tulisikin sarjakuvan pätkä siihen väliin, jotta päästään eteenpäin, ja sitten taas siitä jätettäisiin tekstille. Aivan, tähän kohtaan runoilija ei keksinyt mitään. Se on sitä taiteen hienoa, että siinä voi älykät sitten miettiä, että mitä on kyseessä. Jos sopii, niin yksi runo vielä. Totta kai. Aloitetaan sivulta 7. Tämä on nimeltään dataa ropisee. Dataa, äiti pilveen tietoa lataa. 100 megaa, 1000 gigaa, terabitti jos toinenkin. Lagaa, VLANi on epävakaa. Yhteys pätkii, pilvi tummuu, kunnes puhki poksahtaa. Valokuvat, kulkuluvat, vanhat hitteelokuvat, maata kohti kaikki tieto, kipin kapin kopisee.
dataa robisee. Ja sitten vielä Jukan sarjakuva. No joo, tässä tämän aika hyvin pystyy selittämään ilman kuviakin, eli mutta selitän kuitenkin myös kuvat. Ekassa ruudussa koira kaivaa maata, vieressä on luu. Koirilla on tapana haudata luita. Vain koira tietää, minne luu on piilotettu. Tuota tietoa kutsutaan nimellä haudata. Kiitos. Erinomainen. Thank you.